Bien, muy. Chao, babi, oca, prima, ve, te amo. Ya, nyt tosiaan avataan tässä tämä paketti. Ja ei tullu mitään kummallista. Tätä on tuossa tuo bonus. Mutta nyt meikäläinen tekee vielä pari videoa tästä äänestä. Elikäs. Joo, mä teen nyt huutti joukkue esittely video. Ja joo, eikä vaan nyt nähdä kattoo, millainen mun joukkue on. Elikäs, mulla löytyy tosiaan ykkökentästä aika kovia jätkiä. Eli Ovechkin löytyy Stamkos, löytyy McDavid, sitten kakkosetta löytyy Mike Boss keskushyökkäjänä, sitten löytyy Jari Kurri, koska Jari pakko ostaa tosiaan joka vuosi. Sitten kolmosetta löytyy Seriffi 2 Keiniä, miettikää. Oi vahingossa paljon. Mutta miettikää, kaksi Keiniä. Nuo huippu. Sitten tietenkin Mika Pyörä, eli meikäläisen serkku. Sehän on pakko löytyä. Ja sitten Aleksi Heponiemi. Tämä on muuten tulossa kärppiin nyt täksi kauaksi. Tulevaksi kauaksi. Tosi nopea pelaaja ollut. Ja hei, tämä pelaaja. Tähän löytää ihan Jaakko Parkkamilla. Siis kattokaa, jos jakeen naama laiteta tähän, niin eikö ookin aika saman näköisiä. Eli mulla löytyy puolustuksesta aika isoja jätkiä. Eli Myers, siis tosi kova ja pitkä. Täällä jyvätään. Sitten löytyy Halvin. Sitten löytyy Evan Bartal. Tää on tosi nopea, niin kuin näkyy. Tulee niinku nopea on tämä. Sitten löytyy Rotti. Tälläkin on kova takmaa. 97. Sitten löytyy Pavli. Tääkin on pitkä ja kova takmaa. Sitten löytyy NHL-ykkövaraus, eli Rasmus Dahlin. Tää on aika tämmönen peruskortti. En tykkää oikein, mutta en keksi oikein mitään muutakaan tähän. Mutta joo, mennään katsoa meidän sen maailmaatti. Eli meikäläinen ykkövaraus on tämmönen kuin Tempko. Tämä on mun meikellä aika luotettu mokke. On kyllä tykännyt. Ja toka mokkita löytyy tämmönen kuin Pranks. Joo. Tämmönen on mun joukkue tällä kaudella. Ja tosiaan tulen vielä tekemään yhden videon tällä joukkueella. Joten joo. Ja tässä näkyy meikäläiset tilastot. Eli aika heikosti on mennyt tämä vuosi. Mutta toivottavasti ensi vuonna. Ja Javi Kurvi oli ykkösenä. Ora pistemies. Mutta eikö mä oikein muuta. Tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Se on ensi video. Moi moi.